Nyt. Tervehdys, tässä on Pekka Simojoki. Ollaan täällä Kouninkankaan kirkolla. Konsertti on ohi ja ihmiset lähti hymyillen pois ja osa taisi vähän siellä kuivattaa kyyneleitäkin. Ja mä haluan, kuka tätä nyt kattookin siellä toisella puolella, ollaan rohkeasti kristittyjä tänä päivänä. Meillä ei ole mitään hävettävää. Me eletään maailmassa, missä paukkuu ja missä tapahtuu mitä kummallisimpia asioita, mutta on jotain, joka kestää, ja se on Jeesus. Eli ollaan rohkeasti kristittyjä ja pistetään lahjat eteenpäin. Jokaisella meistä on lahjoja ja rakastetaan ihmisiä ja tuetaan ihmisiä ja kuunnellaan ihmisiä ja sitten kun oikea hetki on, niin kerrotaan heille Jeesuksesta. Iloisella mielellä ja mielellään sitten paljon musiikkia. Lauletaan ihmisten sydämiin. Ei muuta kuin oikein ihanaa kesää teille kaikille. Ja eiköhän me nähdä jossain kohtaa.